Jossain vaiheessa poliisit olivat tilastoineet 23 kotihälytystä vuoden aikana osoitteeseemme. Mutta kyse on siitä, että ne olivat vain ne kerrat, kuin minä pystyin soittamaan apua tai joku naapuri soitti apua. Koska 90-luvulla kotiväkivalta oli yhtä salattua kuin nykyäänkin. Se piilotetaan seinien sisään ja edes naapurit eivät juurikaan välitä siihen puuttua. Siksipä Suomi on edelleen vuosi toisensa jälkeen Euroopan väkivaltaisin maa naisille. Se ei ole tilastollinen vääristymä, vaan se on todellisuuden fakta.